I know. I decorate well. Sitä sanotaan, mä en oikein ole hyvä. Joo. Jos tuutte lähellekään, niin mä selostan tämän sitten vähän jatketaan storia. Siinä kun tehtiin luukään, niin siinä oli se paikka, mitä meidän pitäisi saada. Siellä me rukoiltiin siinä ja yhtenä päivänä tuli sitten oltiin rukoilemassa. Ja valtion herra käveli silloin tässä rakenteli keskelle mitä kaikkea. Ja oltiin täällä rinnissä, niin sisään ja se keskellä herra käveli sisään. Että mitä se ajattelee, mitä se sanoo meistä. Pattialla ne konttasin sen luokse. Ja se kysyi, miten me voitaisiin auttaa. Mun täytyy tulla teille juttelemaan, että me on kuultu teistä. Ja mulla on semmonen hankaluus nyt, että mä en voi mennä takaisin valtion johdolle sanomaan, että ei, I can't go. Ja opettamaan meidän nuorille englantia. Meillä on 120. Mä en voi mennä takaisin ja sanoa, että te ei ota vastaan tätä. Hei. Anna pitkä aikaa meidän nyt. Me voidaan, että on tää seurakunnan istutus ja tää on se ja sunnuntai. Jos Jeesus tulisi tähän kaupunkiin, tulisiko hän meidän kokoukseen, missä on 15-20 ihmistä, vai menisikö hän sinne, minne on kutsu, ja siellä on 120, jotka ei tunne? Kumpaan paikkaan hän menisi? Ja vastaus on ilman muuta, että hän menisi sinne, missä niin nuoret. Eli yhtenä kertaan joku tuli vastaan, ja sanoi, että se, mikä on tämä kaupungissa. Hän sanoi, että on, ja antoi kirjan sille. Ja se luki sen ja sanoi, että mä oon löytänyt sen paikan, mitä niin. Ja nyt toi tähän ja näytti mulle. Ja lehmät oli tuolla puolella. Tossa on tommonen pikku joki, se tulvi. Ja lehmät piti tulla tälle puolelle ja ne ui yli sen joen. Se oli, he tulevat palvomaan Buddhaa. Tuolla istuu sitten tuolla näytettiin nämä kaikkein korkeimmat Buddhan papit ja niitä palvotaan. Vastattiin ja rukoiltiin ja jokainen itse oman raamatun paikan, mitä Jumala oli puhunut, ja sitten mentiin ympäri tämän koko puun, koko tiimi oli ympäri näin, ja sitten luettiin raamatusta, mitä raamattu sanoo sille voimalle, mitä tämä puu edustaa. Mä en usko, että tässä on mitään henkivaltoja, mutta se mitä se edustaa on henkivallan alla. Tää on puu ja siellä on tommosia Buddhan kuvia, ne on tehty luettu Jumalan sanaa ihan tollailla, niin kuin siis, ei se ole sen edessä. Silloin se mies, josta mä puhuin, sinne meidän omissa. Nyt pyysi meitä tulemaan valtion tiloihin, valtion pyytämänä. Jotain oli rikkoutunut henkimaailmassa. Jotain oli tapahtunut, että valtion herra tulee meitä pyytämään. Joku hengellinen muutos oli tapahtunut. Ja yhtenä siinä ja Mariana käveli tuohon rakennuksen suomeksi toi terassi, joo. Mikä meni paikka. Eli tässä me rukoiltiin muutaman kuukauden päästä, me oltiin tuolla valtio maksoi kaikki viulu, siis eli kaikki ruuat ja kahvit ja kaikki kun meni sinne, kahvit oli, siellä oli mielettömän iso huone, 8 ilmastointia laitetta muistaakseni. Siellä oli